Kotiseutu kerran jäi taaksemme, vielä katsoimme kauaksi itään. Epäusko valtasi mielemme, kotipirttiin ei jäänyt ketään. Tuli vaelsi torpasta torppaan, punahehku on ainoa valo. Pakokauhussa hangessa harpattiin, tuli haukkasi meidänkin talon. Palopakkanen vieläkin puistattaa, jäti varpat ja sormen päät. Kotiseutua silti en unhoita, vaikka koskaan en sitä näe. Oli evakon elämä tuskaista, alku varsinkin hankalaa. Taivan alla ilman asumusta, puten kurjuta silakkaa. Usko, toivo ja yhteinen uurastus nosti pystyyn painuneet päät. Yhteishenki ja ihmisten suopeus Suomi Suomena yllättää. Kotiseutua silti en unhoita, vaikka takaisin en sitä saa. Jokilaaksoihin tahtoisin palata, niemennotkoon ja saarelmaa.